Mä en tiedä, miten mä nimeen tämän videon, mutta mä kerron tässä mun tämmöisestä motosta tai elämäntavasta tai miten sä nyt sanois, että mulla on monesta tuotteesta aina varatuote. Vara hiiri, vara näppäimistö, vara näyttöjäkin mulla on, mutta se ei nyt ole ollut niin tarkoituksenmukainen, mutta nyt sattuu kuitenkin olemaan varallekin näyttöjä ja silleen. Ja sit mulla on periaatteessa varakameroita, koska mä omistan useamman. Ja sitten tämmösiä ehkä tärkeimpiä. Mä ostin tän joskus käytettynä halvalla Blue Yeti mikki. Vara mikki, jos toi mun Blue Yeti hajoaa. Tai siis tää on Blue Snowballi. Ja toi on Blue Yeti, mitä mä käytän. Meni ne sekaisin, mutta ne on sitä samaa Blue-firmaa. Niin, tää oli ihan tietoinen tämmönen varamikki-hankinta, että se on vaan varalle. Ja se varmaan kertoo siitä mun asennoitumisesta tohon striimaamiseen, että ei saa tulla semmoista tilannetta, milloin en mä saa ääntä pihalle mitenkään järkevästi. Mutta onhan mulla näitä mikkejä vielä toikin ja kaikkea. Mulla on vähän kaiken näköistä. Mutta ei voi mitään, nää on tämmösiä harrastuksia ja silleen. Mutta yksi tärkeä varavara juttu, mikä monella kannattaa oikeesti olla, niin kannattaisi olla joku varapuhelin, että saa soitettua, ja numerot jossain ylhäällä, että saa soitettua jollekin, jos on joku semmonen juttu. Se on ihan hyvä semmonen. Eikä sen tarvi olla kuin joku vanha älypuhelin, tai sitten sun vanha älypuhelin, kun sä oot ostanut uuden, ja silleen. Ja kyllähän noi on aika paljon elektroniikkaromua nykyään, että kyllähän niitä pitäisi viedä kierrätykseen suomalaisesta hamstraa, puhelimia laatikoihin tosi paljon ja niin edelleen, ja vanhoita koneita ja vastaavia, ja niistä saataisiin kierrättää raaka-aineita ja vastaavaa. Se on tosi mielenkiintoista, siitä saa oikeasti tosi paljon raaka-aineita, jos ne kierrättää kunnolla. Mutta semmoinen tärkeä varajuttu, minkä mä suosittelen kaikkia hankkimaan, niin on powerbankki, eli varavirtalähde. Se just, mistä kännykkää pystyy lataamaan. Jos menee sähköt, jos niin kuin pitää lähteä jonnekin ja ei ole paljon akkuu, niin varavirtalähde. Aina ladattuna, jossain helposti saatavilla. Ne on tosi halpoja nykyään ja kannattaa ottaa semmonen joku hyvälaatuinen semmonen. Ja mä omistan niitä useamman ja mulla on niitä ollut käytännössä paljon enemmänkin, mutta ne on vähän niin kuin mun vanhempien käytössä nykyään, koska no, en mä tarvii niitä niin monta, mutta ne on semmonen yksi tuotelaji, mitä mä sinänsä tykkään ostaa ja tutkia ja ostaa. Toinen tuotelaji, mitä mä tykkään kanssa ostaa ja tutkia, on webbikamerat. Mun tuossa selän takana on se mun webbikamera, Acerin webbikamera, tämmönen webbikamera. Ja mä ostin näitä kaksi, kun näitä sai halvalla Tokmannilta loppuerän, niin nyt mulla on kolme näitä kameroita. Itse asiassa ehkä mulla on ainakin vielä yksi vielä jossain laatikossa ja sitten vielä yksi ehkä toinen. Mä en tiedä, miksi mä hankin noita niin paljon, koska en mä ikinä kuullut, että kenenkään webbikamera olisi mennyt paskassa niin kuin ihan vaan vanhuuttaan. Että toi on taas tommonen juttu, mihin mä tykkään vaan käyttää rahaa ja silleen. Ja nuorempana mulla oli tämmönen ja ehkä vielä nykyäänkin semmoista pientä kiinnostusta olisi tämmöiseen monikameratuotantoon, että olisi monta webbikameraa ja monta kuvakulmaa, mutta mä oon tajunnut, että yksi erinomainen kuvakulma on parempi kuin 5 paskaa tai kohtalaista kuvakulmaa, niin sen takia mä en sitä nykyään tee, mutta silloin nuorempana mulla oli tyyliin kaikennäköisiä halpoja Kiinan webbikameroita ja sit mä laitoin ne sen aikaiseen X-splittiin, mikä oli vähän tämmönen maksullinen OBS niin sanotusti, niin laitoin siihen 3 webbikameraa ja sit mulla oli monikameratuotanto ja se oli tosi siistii. Nää on tämmösiä autistin juttuja niin sanotusti mulla, että ne kiinnostaa siinä mielessä. Mut ei siinä mitään, mitä tuotteita teillä on varalla ja mitä tuotteita teillä ei ole varalla ja onks te huolissanne tästä? Mulla se on vähän se, kun ei ole ajokorttia ja silleen niin, ja muutenkin, jos mulla menee joku paskaksi, niin joskus mun pitää tehdä vähän tutkimustyötä ennen kuin mä ostan jotain, niin se on se syy, minkä takia mulla on myös varatuotteita. Se ei ole niin helppoa vaan mennä kauppaan suoraan ja ostaa ja niin edelleen. Mutta ei siinä mitään, nähdään taas sieltä tykkäys, moi moi!